Jos olisi mahdollista, olisin vaihtanut ne jo ajoissa, niin kuin ligantuneet sukat. Vihan niitä ajoita niin paljon. Uhmakkad ja itsepäiset, hullut ja tottelemattomat. Vaikka mitä yrittäisi katsoa, sinä, tossa nauhoja sitomassa. Miten katettiinkin niitä nauhoja, ne saa olla aina lähellä sun käsiä. Päätin kesyttää uhmakkat silmät. Voisinko piirtämällä maagisen silmäkuvion päästä samalla irti pohjattomasta henken kivusta? Tatuoinnin otto näytti olevan vastaus kaikkiin kysymyksiin. Tatuoinnin tekemisen kivun tuntemus oli hieno, kivulias ja voimakkas kokemus. Itkin kivusta ja onnettomasta rakkaudesta. Tatuoja säikähti kyynellet ja ihmetteli kosketusherkkuutta. Tatuointi silmäkuvioista on mielestäni ihan jees. Vaikka ei se kipu nyt mihinkään hävinnyt, se on vaan jakautunut tasaisesti kaikkien niiden silmien keskellä.